Jep, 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 joo. Oikein paljon kiitoksia, arvoisa sympaattinen publikum. Agentsyhtiö Helsingistä teitä tervehtii. Morjes kaikille erikseen. Yhtä aikaa. Täällä ei oikein näe mitään siinä tuvan puolella, mutta kai siellä joku on lätinäistä päätellen. Menemme ohjelmassa eteenpäin, niin kuin aina ennenkin, hätkähdyttävällä tavalla. Eli me pannaan Jorkka hommiin. Hyvä juhlaväki, saako ne esitellä solistimme, salainen asemme, Jorkka Kääriäinen. Oikein kunnon uploadit, Jorkka on väsynyttä poikaa, Jorkka tulee suoraan Amerikan maalta. No Jorkka, lomat nyt lomailtu, tää on sitä työtä, muistatko sanan vielä, työ. Onko sulla hyvä tunnelma ja tommonen lauluvielenki? Sitten ei muuta kuin juna käyntiin laulaa Tampereen muijat kuumiksi. Sain suhun suuren vain sen kestän. Mitä tunnen, sen muita huomaamasta estän. Voiko näyttää mies tätä taakkaa suhun? Ei jos yksinäinen. Sydän vaikeroi, mutta vaiennan sen äänen. Suru sydämeen. Se on salaisuus, vai salaisuus? Kaikki haaveet haituvat yksi kerrallaan. Niistä muistot himmeä vain enää sataa. Voiko näyttää mies tätä taakkaa suhun? Ei ois yksinäinen, sydän vaikeroi. Mutta vaiennan sen äänen. Salaisuus, vai salaisuus? Kaikki haaveet haituvat yksi kerrallaan. Niistä muistot himmeä vain enää saa. Voiko näyttää mies tätä taakkaa suhun? Ei jos yksinäinen, sydän vaikeroi. Suoraan Amerikan maailma, Jorma Kääriäinen.